lähti taiteilija Ohtosen kanssa Lapin reissulle ja pysähtiin tässä Puolangalla katsomassa perintekemään veistosta. Ei itse edes muistanut, että silloin on tämmönen. No miltä se näyttää? Samalta kuin ennenkin, pitäisi vaan pestä. Ei kun tuonne kertinut katsoa tuommoista. Nyt on harvinainen hetki, täällä on taiteilija itse paikalla nyt täällä tarkastamassa taideteosta. Mutta tästä jatketaan kohti Rovaniemeä. Tässä matkalla käydään tosi mielenkiintoisessa paikassa, jos siellä on vaan kaveri kotona. Päällikköä pihaa ja sanoo, että mitäpä tykkyläinen. Mä ajattelin, mitäpä tässä, että sä oot leuhka mies. Mä ajattelin, no, eikö mulla ole varaa, kun mä oon ainut taatuneen näitä tekemään. Niin sanoo, että sinun työt on vähän pornahtavia. Mä ajattelin, joo, YouTubesta menetin vasta tulot, kun ne Googlen mukaan aiheuttaa itsetyydytystä. Silloin ne lähti. 104 miljoonaa. Oho. Ja tilaajia on 85 000. Oho. Ja siellähän ei puhuta Pudasjärvestä, vaan Siuruvan kansantasavallasta. Joo, sen on huomattu. Kun meidät on kahdesti kutsuttu emännän kanssa tuonne Amerikan suurlähetystöön. Ja siellä tuli Intian suurlähettiläs ja tuli käsiojossa ja sanoi, että where are you from? Ja sanoi, että from Democratic Republic on Siurua. Sieltä, okei, okay, nice to meet you. Ja se orekki, se suurlähettiläs kuuli, että piekkari tuo hyvä. Ja nyt mä oon sitten kunnan herroille leuhottanut, että Siurun kansantasavalla on yhteistyö- ja avunantosopimus Komin kansantasavallan kanssa, Karjalan kansantasavallan kanssa, Yhdysvaltojen kanssa, että pankaava paremmaksi. Niin ne vaan, että ei sulle voi mitään. Kyllä isännille pitää olla erotiikkaa, niin aina käytössä ne uskalla sitten ajaa pihalla. Oho. Tämä on tämä studio, missä mä, maailman pieni studio, missä mä teen kaikki. Tässä niitä rouvia kuvataan tässä näyttämöllä ja itse teen musiikit siihen ja kaikkia. Minustahan mä en osaa soittaa kitaraa, mutta mä rupesin silloin aikoinaan soittamaan sikaripoksikitaraa. Mm. Siitä on tullut se tavaramerkki ja mä oon tuon Ventus Blues Bandin kanssa ollut aina yhteistyössä. Ja 45 vuotta sitten mä hurahin tuohon bluesiin ja Johnny Winter on ollut mun esikuva, niin ei tässä kuin 6 vuotta, niin mä olin Johnny Winterin kanssa toinen pääesiintyjä Skandinaavian bluespartyissa Kokkolassa. Ja Johnny sanoi mulle vähän ennen kuolemansa, että you are one of a group. Se tykkäsi minun soitosta. Meillä on nytkin oli Oulaisissa, oli viikonloppuna keikalla ja omia biisejä veteleviä. Oulaisissa. Siellä on kaikki 4 jousta ja alapaloni. Jännä juttu Englannista mulle premiäri sponsoroi nämä rummut ihan YouTuben takia. Ja nämä on 26 tuuman passolla. Ja mä sitten kysyin, että mitä te haluatte vastalahjaksi. Niin ne sanoi, että soitat YouTubeen premiäripaita päällä, mutta ne ei sitä paitaa mulle lahjoittanut koskaan. Laki. Oi että. Hieno. Sä katsotaan ihan kuvaa tosta. Meillä on heavy keikka semmoisen kuin Suotana yhtyeen kanssa. Ja no, se on niin Vinterille sai olla toinen pääesiintyjä. Sitten oli semmoinen kuin Reverend Peyton Big Damn Bandi Indianasta. Ja nyt oli viime keikalla oli Ventuksen kanssa, niin ne kysyi, että olisiko mä halukas lähteä 2 viikon keikalle Texasin Austiniin maailman suurimmille country-festivaaleille. Niin mä en kerinyt sanoa mitään, niin Marja-Leena sanoi, että on se halukas. Niin haluaa tämä Saksaan, Berliinin nykytaiteen museoon, mutta täällä kävi 4 EU-tarkastajaa ja mun pitäisi pestä sammalet kuulemma pois. Ne saastuttaa Saksan ilmasta. Onko tuo totta? Voi, ei nehän kuulu, nehän on paranneet. Joo, arvaapa pesenkö. Ei, kyllä tietysti. Tämä ei lähde Saksaan ennen kuin se lähde läpi sinne. Siis uskovaisi kun kiusas, niin mä tein niille oman mulukun tuonne. Sitä ne saa käydä kuvailemassa, kun ne ei uskalla pihaan tulla. Niin.
Helvetin enkeleillä lukki, että support your local health angels. Bandidoksella lukki support your local bandidos. Niin mulla kun tuo moottorikerho, niin mä tein tämmösen. Niin enkeli sanoi, että tuo kato paljon kovempi järjestö kuin he on. Suomineidon alapäästä tulee toi Tampaksin kettinkin, johon maanviljelijät voi hirttää itsensä. Ja sotaveterinit sanoo, että miten sä tuota Suomineidon oot pannut ristille. Mä sanoin, että eikö se ennen pyllistänyt Euroopalle, mutta nythän se antaa jo kaikki värkkisen. Niin sanoin, että joo, että juoko taittelija koskenkorva ja hakivat pulloa autosta. Joo, mä sain tämmösen Karavaraani YouTube-kanava lahjaksi ja en ihan vielä itse tiedä mitä siellä on, mutta tilakkaa te ensin ja minä tilaan heti perään, niin kumpi ehtii ensin tilata. Aina pitää tukea YouTube-tekijöitä, eikö niin? No niin, Tykkylässä luona on vierailtu ja tultiin nyt tänne, niin kuin arvatte ehkä, niin Rovaniemelle. Tässä ollaan yö ja huomenna lähdetään kohti pohjoista. Ihan käymäseltä ollaan toinenkin yö täällä Rovaniemellä vielä. Mutta nyt lähdetään ruokakauppaan ja lähdetään katsoa tuon meidän majoitusta. Mutta ensin katsotaan tää. Mutta hei, tämmönen Rovania. Otettiin majoitus tämmönen Kotimaailma Apartments Rovaniemi. Tää on tosi kiva paikka. Tuolla alakerros on parkkihalli, sit pääsee suoraan tänne asuntoihin. Ja tosi noista paikka. Mulla varmaan löytyy joku. Onneksi Rovaniemeltäkin saa mun lempiruokaa. Pepperoni aurakotsoni. Mitä Pertti otti? Mikä en myöntänyt mistä pitää. Pollo amerikaano. Ei. Että hieno. Nyt painellaan syömään pizzaa. Joo, onneksi löytyy tommonen 247 auki oleva sale tosta Rovaniemen keskustasta, kun huomattiin tässä illalla, että meillä ei aamukahville kahvia, niin nyt on pitikä vasta kahvia ja kahvimaitoa. Onneksi on läpi yö auki oleva sale. Tämän on normin torstai-ilta Rovaniemellä. Katsotaan vuosisadan taidevarkaudet. Tänään oli tosi nasta päivä. Tosiaan laitettiin Tykkyläiselle viestiä tuossa eilen, että voinko käydä moikkaa sitä tuossa kun ohi ajellaan. Ja Tykkyläinenhän vastasi, että totta kai tervetuloa ja pitikin hieno esittely meille ja kertoi ja juteltiin paljon kaikkea. Ja ostin jopa yhden taulun itselläni. Oli tosi kiva vierailu, tosi kiva päivä. Huomenna jatkuu. Huomenta Rovaniemi. Tässä alettiin aamukahvin keittoon ja ei meillä mikään kiire tässä vielä. Mä mitä 12 vasta olla tuolla Kittilässä, mutta tässäpä heräällä ja lähdetään sitä ajelleen.
näyttää ekstraasteen lämmin, mutta täällä on kyllä ihan kuurossa vielä pellot, mihin vielä aurinko paistaa. Hidasta ajelua on, ei paljon yli 80 uskalla nostaa vauhtia, mutta eiköhän sitä ehitä tälläkin vauhdilla perille. Kyllä neste. Ensimmäistä kertaa tankilla tällä reissulla. Tässä on suussa mitä mä olin tänne kautta vaihdosta. Loading kuussa. Joo, meillä oli tässä vähän aikaa ennen kuin aukeaa nuo Palsamuseo ja Särestöniemi, niin käytiin tässä Kittilän hautausmaalla katsomassa tuo Palsa ja Särestöniemen haudat. Se ollaan menossa tuonne Palsamuseolle ja tuntiin Cafe Narikkaa. Kahvilla ennen sitä. Pakko saa päiväkahvit ennen kuin lähtee tankkaamaan kulttuuria. Mitkä on Pertillä viilekset nyt, kun ensimmäistä kertaa menet käymään Palsamuseossa? No en tuota hautumaan jälkeen, niin ei sillä tavalla hirveän iloiset, että Palsan kohtalon tiesi. Niin, eihän se mikään varsinaisesti niinku riemukas elämä ollut Palsalla, että mutta kunnioitetaan sitä näin käymällä tässä Palsan kotitalolla ja työhuoneella. On sanonut, että kun minä olin pieni, me kasvoin jätkien kanssa seassa, että ne pelasi yökautkorttia, joi viinaa, tappeli ja huoras. Että semmoinen oli se hänen lapsuuden miljönsä. Että se on tommoselle herkälle pienelle pojalle ollut niin kuin aika raju kasvuympäristö, mutta hänellä sitten varmaan se, kun hän on alkanut piirtää ihan pienenä, niin on ollut kyky niin kuin projisoida sitten sitä pelkoa ja ahdistusta niihin kuviin. Että hän sanoi, että heti kun on kynä pysynyt kädessä, niin hän on alkanut piirtää. Että semmoisena murrosikäisenä se oli varma, että hänestä tulee taiteilija, joko taidemaalari tai kirjailija. Ja se sitten pohti sitä, että kumpi hänestä tulisi. Ja äiti sitten sanoi, että älä sitten kirjoita mitään omia asioita, niin Kalle sanoi, että minä panen kaikki niin kuin ne onkin, että minä en ala kaunistelemaan. No sitten vuonna 1966 hänellä oli semmoinen kausi, että hän ajatteli, että nyt hän lopettaa maalaamisen kokonaan, eikä maalaa enää ikinä koskaan. Niin sitten hänelle tuli semmoisia pakkomielteitä, että hän halusi koulurukouksessa seisoa käsillään tai sitten heittäytyä ohjaajavan auton alle, niin se sanoi, että jos meinaa jatkaa elämää, niin on niin kuin jatkettava maalaamista. Kallehan kaveras kuvaveistajan puolella sanoi, että maalarit on nymyä porukka. Että hän istui siellä kuvaveistoluokassa, niin siellä niin kuin juotiin aika paljon. Ja opettajatkin ryyppäsi oppilaiden kanssa yhdessä, niin sitten joku valitti siitä ylimmällä taholla, niin sitten suljettiin ovet, että viiden jälkeen siellä ei saanut
enää olla koulussa, niin sitten ryypättiin vaan päiväaikaa. Mutta se oli Kallella myöskin se. Elokuvastakin näkee, että Kallella on ollut kaikki niin kuin toppatakit päällä ja karvahatut päässä. Ja sitten kun se on nukkunut tuossa sängyssä, niin monta täkkiä päälle. Nyt se niin kuin tavallaan sinnitteli täällä, että se on tähän, niin kuin, että kalasee itseensä, että sitten kalasee sinne. No, tämän alun pitää tehdä niin kuin tämmöiseksi varastoksi 50-luvulla ja sitten täälläkin majoitettiin niitä kulkumiehiä. Sitten tässä on yksi mustalaisperhekin asunut vähän aikaa, niin Kalle otti tämän niin kuin omaksi paikaksi. Mikä opetuslautakunnan joku tämmöinen. Niin se niin kuin jäällä joskus vetänyt tänne niin kuin lampuun. Sitten sillä oli toi Aladin lämmitin joka. Mutta sitten no seinämaalaukset, mitkä tuolla on, niin Kalle oli lukenut Alfred Hitchcockissa ja taiteilijasta, kun se oli kuumehoureissaan nähnyt demonia, niin Kalle halusi maalata samanlaisen kuvan. Ja sitten Kallen veli Martti oli nukkunut täällä ja Kalle oli maalannut yöllä ja Martti heräsi aamulla, niin se säikähti, että mihin hän on joutunut. Tuossa on sitten Kalle tuli sieltä New Yorkista käsivarren luun, että se oli Edgar Allan Poen pihalla. Kalle on tehnyt semmoisen maalauksen Kirunoljan talo, että se halusi rakentaa tuohon pihalle samanlaisen talon kuin Poen talo oli. Niin. Mutta oikeasti tuo Harlemin kaatopaikalta löydetty, että Kalle halusi vähän romanttisemman kuvan antaa siitä aiheesta. Tuossa on sitten kopio Palsan maalauksesta Henkien tapaaminen, missä on nämä pohjoisen kolmesuuntataiteilijat Timo K. Mukka, Reidan Särestimi ja Kalle Palsa. Kalle maalasi tämän sen jälkeen, kun Särestimi oli kuollut ja että he tapaa sitten siellä tuon puolessa uudestaan. Että Timohan kuoli jo 73, ne ei ehtinyt tuntea, että Timo oli kai 69 nähnyt Palsan töitä Rovaniemellä ja kävi täällä Kalle luona ja sanoi, että häntä ei elämässä inspiroi mikään muu enää kuin Palsan Kallen taide ja sarjakuvat. Että ne oli niin kuin semmoiset, että ne ymmärsi toisiansa tosi, tosi hyvin, että ne oli niin kuin sieluveljet, että niin kuin Kalle sanoi, että niin Timo maalaa niin kuin hän kirjoittaa. Että sitten kun Timo kuoli, niin se oli Kallelle suuri järkytys ja alkoi samastumaan siihen. Hänelle käy samalla tavalla kuin Timolle. Mutta sieltä hautajaisista sitten Reidarin ja Kallen ystävyys alkoi. Kallehan ei nuorena tykännyt Reidarista, sanoi, että hän ei tykkää Reidarin maalauksesta. Se antaa Lapista romanttisen kuvan. Mutta se Timon menitys sitten yhdisti heitä kuitenkin. Se oli molemmille niin kuin suuri asia. Minun on parasta luovuttaa tuota ne työt kunnalle ja ne semmoiset työt hän me voi hävittää ja mökin tasalle, että me emme semmoista häpeä pilkkoa täällä tarvii. Mutta sitten se kuitenkin vähän katuu, koska se lähetti kunnan miehet, ne laittoi muovit tähän. Että semmoinen katu, että se vähän sitten leppi pikkusen. Mutta ennen sitten, no Sorjosen säätiö tämän pelasti, että Kauko Sorjonen oli sattunut näkemään sen Suojele minua -ohjelman televisiossa. Raikkaliiri ei ollut muuttanut tämän paikan, niin se sitten ajatteli, että tuo pitää pelastaa. 3000 sitä nyt on varmaan kuitenkin, Kittilässäkin on varmaan aika monilla Kallen töitä, kun Kallehan on lukioaikana esimerkiksi antanut kaikille luokkakavereille töitä, että jos ne on säilytty. Niitä ja sitten jollakin yksityishenkilöllä ja opiskelukaverilla saattaa. Alkuaikana tietysti oli silloin, kun oli, koti oli köyhä ja muuta, niin ei ollut sitten niin varaa ostaa niitä värejäkään eikä muuta. Niin sitten se on tehnyt vähän mille sattui materiaalille. Jos ei ollut valkoista väriäkään, niin voin hommasta aina käyttää tai mitä vaan.
Joo, tää oli, oli mulle toinen vierailu täällä Palsan kotitalolla Getsemanessa. Vähintäänkin yhtä vakuuttavampi, jos ei vakuuttava kuin se ensimmäinen vierailu. On. Jotka on Palsa-tuotantoon perehtynyt ja tutustunut, niin tämä on ehdottomasti käymisen arvoinen paikka. Tai vaikka olisi niin tutustunutkaan, niin tutustukaa ja käykää täällä. Voin suositella. Ei mikään maailman iloisin paikka, mutta ei kaiken aina tarvitse olla niin iloista. Tämä on yhden taiteilijan tarina ja hienoa, että sattui tänä päivänä olemaan Mailis Pitkänen, Kalervon ystävä. Oli kertomassa Kalervon vaiheista ja historiasta täällä, niin oli todella mielenkiintoista kuulla tämä. Mutta tämmöiseltä Kittilän narikasta. Seuraavaksi ajellaan pikkusen etelämpään ja käydään tuossa, ollaan Kittilässä edellä, mutta käydään katsoa Reidan Rässä Restöniemen paikka. Se on täysin erilainen tämä.